Ja meillä varmaan on ensimmäinen hahmo valmiina, oli tai ei, tässä tulee sisään. Tervetuloa! Kuten nähdään, No niin, ensimmäinen hahmo on punnerrettu. Minä lähden kuskiksi kyllä. Tervetuloa. Kuka olet? Reijo Ruka. Reijo Ruka, terve. Terve. Ylempänä. Reijo Ruka, mikä olet ammatiltasi? Taksikuski. Ja. Minä lähden heittämään kyllä. Missä päin sinä tätä taksintointa harrastat? Pyhän ja Levin linjalla. Niin pohjoisessa, ajatko sä Ylläksellä ollenkaan? Onko se Lapissa? On se. Ajaa mä sitten sielläkin. No niin, no minkä neuvon näin autoilijana haluaisit antaa kaikille hiihtokeskukseen matkaaville? Totta. Tänä iltana pysytelkää pääväyliltä pois 4 ja 5 välillä. Minkä takia? Mä olen silloin liikenteessä. Kiitoksia. Reijo Ruka. Ja ei muuta kuin uutta sisään. Seuraavana tänne tulee, en tiedä kuka. Tervetuloa, kuka sinä olet? Minä olen Seppo. Seppo Taalasmaa. Seppo Taa. Ja täällä haisee kakka. Anteeksi. Seppo Taalasmaa, mitä sä olet siis ammatiltasi? Talonmies. Talonmies. Punavuoressa ja tuota... Punavuoressa. Tuota minä olin eilittäin niin... eilittäin niin kävin hiekkalaatikolla... Jos minä pidän, niin voit puhua. Hiekkalaatikolla kävin... kävin katsomassa hiekan jyväs, että onko ne puhtaita, niin ei, kun siellä oli lapset ja koirat. Niin siellä haisi kakka. Noniin. Ja saunassa olin eilen, niin sielläkin haisi kakka. Ja tänä aamuna, kun heräsin rapulaspäissäni sängystä, niin sielläkin haisi kakka. Niin, että on se kumma, oli yksin tai seurassa, niin aina sama tuoksu. Aina haisee kakka! No niin, kiitos Seppo. Ja katsotaan, mikä sieltä tulee seuraavana. Kaunis katsoja silmissä. Raipaterai. Tervetuloa. Raipaterai. Kuka sinä olet? Irvin bad woman. Irvin bad woman. Ja mitä? Mitä sä teet työksesi? On syvämmäinen kalastaja. Ja loimaan prisman maita vastaava. Mitä? Irvin bad woman, mitä terveisiä haluaisit lähettää Krista Kososelle? Tulkaa mun luokseksi kaikki. Krista myös, raipaterai. Kiitos. Kiitos Irvin pääpuman. Ja sitten haamo numero 4. Tervetuloa. Hei. Kuka sä olet? Mä olen Hank. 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 My ass. On sukunimi, se on väliviivalla. My ass. My ass. Oletko Hollannista? Ei, mä olen ihan Suomesta. Joo, mitä sä teet työksessä? Mä olen päätoimittaja. Päätoimittaja. Mitä, millaista lehteä sä toimitat? Heräs opas.
Eräs opas. Eräs opas. Joo. Se on sellainen makasiini, että jos sä joudut vaikka hukkaan, niin siinä on maailman jokainen paikka, jossa on hukassa. Ja sit sä sen makasiinin avulla löydät takas jäljille. Eräs opas. Onks tää iso levikki tällä lehdellä? Honk my ass. Kiitos, honk my ass. Ja haamu numero 5. Jalla. Tervetuloa, kuka sinä olet? Jalla, se on Juha Pulla. Juha Pulla. Entinen mäkihyppääjä, näkyinen voimamies. Entinen mäkihyppääjä Juha Pulla. Mikäs sut saa lopettamaan mäkihypyn? Olen oman elämäni sankari, eli leipuri. Ketä leivotaan? Sä olet ammatiltas leipuri. Jalla. Mutta sä kerkeät kuitenkin voimailla ja hypätä mäkeä. Ketä leivotaan? Kiitoksia, Matti Pulla. Ja sitten haamu numero 6. No, tervetuloa. Kuka sä olet? Istuma työläinen hinausyrittäjä Hinuri Pentti. Hinuri Pentti? Hinuri on kolmannessa sukupolvessa. Isäni oli hinuri ja kova hinuria oli. Niin, että te olette kaikki ollut hinureita. Kyllä, koko porukka ihan. Mikäs se on kaikkein vaikeinta tässä hinurina olemisessa? Kyllä se on se perinteen jatkaminen, se haastavin juttu. Iso isäni oli oikein umpihinuri. Kiitos Pentti Hinuri. Ja otetaan seuraava haamo sisään. Hyvää päivää. Päivää! Kuka sä olet? Mä olen Pirkko Ruohonen-Lennän. Mä olen Samppa-Linna äiti. Sä olet Samppa-Linna äiti. No sitten tässä nyt jotain yhdennäköisyyttä on. Mitä sä teet työksessä? Mä olen perussuomalaisten puheenjohtaja. Ja sen mä oon managerin Sampalle psykedeellist jutun eros. Kiitoksia! Näin on yllätystehtävä, sitä selvitty. Ja seuraava asia, mikä ei varmasti tule yllätyksenä kenellekään. Me kaikki toivomme, että nyt soittaisitte ja liittyisitte Unicefin kuukausilahjoittajaksi. Jos täytyy vielä vakuutella, niin käydään katsomassa vielä kerran esimerkiksi, mihin apua tarvitaan Mosambikissa. Tää päällä.